Ruhoille tehdään aistivarainen arviointi ruhojen kunnosta. Tutkitaan ruhojen pinta. Katsotaan ruhon sisälle, kuinka teurastus on onnistunut. Aistinvaraisen arvioinnin yhteydessä katsotaan ruho päällisin puolin. Aistinvaraisen arvioinnin yhteydessä katsotaan myös, että ruhosta löytyy 6 kappaletta leimoja. 2 paistien päällä, 2 selän päällä ja 2 lapojen päällä. Ruhojen lämpötilan pitää olla alle plus 7 astetta. Samalla mitataan myös ruhon pH-arvo. Normaalilihan pH tulisi olla alle 6 yhden vuorokauden jälkeen teurastuksesta. Jos pH on yli 6, puhutaan niin sanotusta tervalihasta. Esimerkiksi kylmäsavun onnistumisen kannalta paistin pH-rajana pidetään yleisesti pH-arvoa alle 5,8. Jos pH on yli 5,8, lihaa voidaan käyttää lämminsavutuotteisiin, säilykkeiden tai makkaran valmistukseen. Aistinvaraisen arvioinnin jälkeen ruhot siirretään ruhovarastoon, jonka lämpötila on alle plus 6 astetta, yleensä alhaisempikin. Ruhot säilytetään väljästi ja pyritään leikkaamaan ruhovarastosta mahdollisimman nopeasti, koska haihtumista tapahtuu noin 1% vuorokaudessa, joka on suoraan pois myyntitulosta.